rock and roll! Ja tervehdys kaikille kansalaisille! Minä olen Jamie ja minä toivotan teille oikein hyvää joulua, sillä tänään on Warrior Land The Sake Dimensionin 24. luukun vuoro. Siis tuo, jos tuo katsotte tätä joulua, että no jos tuo katsotte tätä minä tahansa muuna aikana, niin terve vaan teille muuten. Viime jaksossa me nujersimme Large Fryn täällä Quiver Cliffsillä ja saatiin häneltä tuo viimeinen boss-emblemi, joka vaaditaan, että me voidaan tehdä tämä, avata tämä Shakedown Schooner, eli mennään hakkaamaan itse ravistelukuningas, eli Shake King. Ja tähän on hyvä tehdä ne preparaatiot, että kerää tarpeeksi rahaa, että saat elkat täyteen ja myös noita recovery potioneita, eli kun sulla loppuu HP, niin sä saat myös sitten niinku elkat täyteen. Ja niitä kannattaa olla se 2 kappaletta, eli maksimi minkä saa, koska tämä bossi on vaikea, sanotaan näin. Tämä bossi on vaikea. Palauttelin vähän mieleen, että tää on silleen niinku, tässä tavallaan tulee selkeä vaikeustaso piikki tässä lopussa. Niinku tälleen viimeisenä bossina, mikä on ihan ok, että viimeinen bossi oikeasti kokeilee sun kaikkia haasteita, mutta tää on enemmän semmoista niinku trial and erroria. Siinä me näemme tämän Shake Kingin, että minä olen voittamaton. Mitäs vittua, sinulla on nämä minun alaisteni emblemit. No, minä tarjon sulle selkäsaunan, hyvä herra. Ja ensimmäisenä Shake Kingi yrittää syöksyä päin, jolloin hänen päälleen kannattaa hypätä. Ja sitten ottaa häneltä nämä lounasrahat. Kimmy on lunch money bitch. Ja oikeastaan lähes kaikki muu mitä Shaking tekee, niin kannattaa yrittää torjua tällä ohjaimen ravistelulla. Paitsi tämä juoksu. Ja tuonkin jos ajotaan oikein, niin voi tosiaan käyttää persplätsi, mutta jos ajotat sen väärin, niin sä käytännössä teet itsemurhaa siinä. Okei, tuota ei voi counteroida, sillä täytyyhän meidän päästä alemmas välillä. Mutta tosiaan ihan aurasta riippuen, niin joko hyppäät päälle tai heilotat ohjainta. Jos sä heilotat tuohon syöksyyn ohjainta, niin Shaking ei tee sitä. Ja se tarkoittaa yksinkertaisesti sitä, että sä et saa niinkään chanssiä hyökätä häneen. Okei, nyt voi. Joo, Shaking yrittää tuollaista ilkeätä syöksyä, jos se saa sut stunnattua tollasen tömäyksellä. Sillä Shaking on nimensä veroinen. Hän ravistelee asioita. Hän voi ravistella sinua niin, että hän sitten voi viedä sinulta rahat. Ja sä voit yrittää kerätä ne takaisin, mutta sä saat vähemmän takaisin kuin mitä sä niin kuin menetit. Eli sä menetät oikeesti siinä rahaa vähän, kun hän saa sinua osumaan. Mutta nyt tosiaan, kun jäi noin vähän HP-mittarin merkkejä täältä. Onks tää nyt sitten kruunuhuone, niin täältä löytyy nää prinsessa ja rahaa säkki, niin jotenkin meitä odottaa kakkosfeissiä. Tää on se, missä vaikeustaso pomppaa ihan saatanasti. Ja musiikki muuttuu paskaksi, sanotaan näin. Muuttuu paskaksi. Tässä ei tule sellaista nytten. Tässä mä pelaan nyt varman päälle ja hyppää hänen päälle, enkä lähde persplätselle. Se persplätsi tekee loppupäässä erittäin vähän lisää vahinkoa. Mutta tässä toisessa feississä me saadaan toinen mahdollisuus vähän kerätä Shakingiltä rahaa. Näin. Ja nyt Shake King tekee tällaista ihme Kamehamehaata. Tai mikä tää, oisko tää jo Rasengani, minä en tiedä, en oo kattonut Narutoa. Mutta näitte miten mä väistin sen, niin noin se pitää väistää. Ja tuossa Shake King yrittää kuhtua tulipalloja, jotka pomppais niinku kentän läpi ja näin. Ja nyt tulee vähän tämmönen lisävaikeustaso piikki tällä, että Shake King kuhtuu tämmösiä sähköpalloja, jotka sitten tekevät vahinkoa ja poukkoilevat ympäri kenttää. Ja tämä on suoraan sanoen ihan perseestä, koska kerran minulla kävi niin, kun minä olin tätä pelannut. Tuli semmonen muisto mieleen. Ja nyt mä counterin väärän liikkeen tuolle jyhäyksellä. Kerran minulla kävi niin, että minä olin ottanut Shake Kingistä otteen ja lähdin heittämään häntä. Se olisi ollut varmaan viimeistelevä isku. Ja sähköpallo osuu minuun ja kanseloi se. Ja se pidenti sitä matsia ihan saatanasti. Voidaan sanoa, että minä olin äärimmäisen vittuuntunut siinä tilanteessa.
Mutta tosiaan, sinä et muuten siellä rupee ravista. Mä en tiedä miten kauan Shakingi pysyy tajuttomana, kun sen counteroit olla, mutta yritetään välttää noita riskejä, että niinku juostaisi vaikka noin sähköpalloihin. Kohtaan varmaan spafnaa niitä lisää, kun noin katoaa noin nykyiset nytte. Sitten tulisiko, nyt tulee syöksy. Ja tosiaan, jos vaan jäät siihen eteen seisomaan, niin se sattuu. Mutta nyt menee oikeastaan tosi hyvin, mä oon menettänyt vaan yhden HP, että... Että tää voi tosiaan ensi kertalaisille vaatia huomattavasti osaamista. Tai niinku semmoista, että sun pitää niinku monesti yrittää tätä ja mahdollisesti lähteä grindaamaan rahaa, että sä saat lisää helttipottuja ja näin. Mutta tuota, nyrkkisääntönä, että jos se ei lähde syöksyä sua päin, niin heilota ohjainta ja counteroissa. Näin, ja oisko tässä kuulkaa meidän viimeinen osuma? Painu vittuun! Kuten sanoimme aiemmin, Wario ei tarvii naisia. Hän haluaa vain rahaa. Siinä oli Wario Land The Shake Dimension. Ja näin siinä kävi. Wario sai ehtymättömän rahasäkkinsä. Ja Shake Dimension tuli siinä samalla palautettua niin kuin normikuosiin. Tai tämä mikä on Shake-ulottuvuus, tämä ravistusulottuvuus. Niin tuota... siis nyt on... Vaikea sanoa. Kun mä tän otin niin vähän extempore joulukalenteri läpipeluuksi, ja mä olin kuitenkin pelannut tätä viimeksi hirmu kauan aikaa sitten, niin tää oli tosi kiinnostava kokemus lähteä tekemään niinku joulukalenterin muodossa. Niinku ennen kuin mä lähdin pelaa tätä, niin mä olin tehnyt niinku sen listan, että mitkä kentät mä vedän missäkin jaksoissa. Mä vähän siitä erkaannuin pikkasen, mutta mä sain palautettua nopeasti, että niinku miten pitikin. Ja... Niin, siis hauska peli tää on. Siis tää on tosi solid tasoloikka, johon oli pakko vaan saada sitten nämä Wii-kapulan, siis ei Wii Uun, vaan Wii-kapulan nämä liiketunnistukset. Mikä oli tosi ihmeellistä. Että tää oli sitä aikaa. Ja siis voidaan sanoa, että miksi tää peli ei on niin tunnettu kuin tän kuulus olla mun mielestä esimerkiksi, niin on se, että Nintendo ei markkinoinut tätä niin hyvin. Tää on semmoista niinku, mun tapauksessa tää on arvelu. Mutta Nintendo ei promonnut tätä niin paljon kuin esimerkiksi tätä Wii Musicia, mikä tuli samoihin aikoihin. Ja no, siinä kävi sit niin. Mut tosiaan kuitenkin nääkin porukat, jotka on tässä ollut mukana, niin ne on sitten mennyt, jatkanut eteenpäin muihin asioihin. Yeah.
Niin, siinä se oikeastaan oli. Warrior Land The Shake Dimension. Hauska peli. Mä tuun tosiaan vaan jatkamaan tän 100% mistä muun muassa noin boss-missionien ja salasten tasojen hankintaa ja niinku oikeastaan teen niinku kaiken tässä mitä voi, niin striimin muodossa, eli Twitchin puolella. Ja tietenkin mä tosiaan ilmoitan YouTubeen aina kun mä striimaan Twitchin puolella, oli se sitten tätä tai jotain muuta. Mutta tuota, joulukalenterin puolesta meikäläinen sanoo, että olen JM ja myönnähän taas sitten seuraavan videon parissa. Ei muuta kuin hyvää joulua ja hellät tunteet. Se on morjes.